kauneutta ja makeita tuoksuja. Surua ja ahdistusta. Värikästä markkinahulinaa. Pelkoa ja epäluuloja. Aitoa elämän iloa. Intiassa tunteet pomppivat ääripäästä toiseen, ja 4 viikossa kaikkialla vallitseva kaos ehtii sekoittaa niin pään kuin kehonkin. 6 päivän sairaalavisiitin jälkeen olimme saaneet Intiasta tarpeeksemme. Tai niin luulimme, ennen kuin löysimme aivan toisenlaisen Intian. Paratiisin, jossa mielipiteemme Intiasta kääntyi aivan päälaelleen. Andamaanit ja Nikobaarit ovat yli 300 saaren saariryhmä Kaakkois-Intiassa, keskellä Andamaanien merta. Saaristoa asuttavat harvinaiset heimokulttuurit, ja vasta jokunen vuosi sitten muutama saari on avattu turismille. Hintataso on hieman Manner-Intiaa kalliimpi, koska kaikki ruuat ja juomat tuodaan saarelle mantereelta. Saarelle päästäksemme meidän piti hypätä arveluttavan näköisen ruosteisen purkin kyytiin ja seilata 3 tuntia torakoiden kansoittamalla alakannella. Havelokin saari on 85-prosenttisesti villiä viidakkoa ja sen kapeilla viidakkopoluilla risteilee valtavia elefanttien jalanjälkiä. Saaren lävitse kulkee kuoppainen autotie ja euron päivävuokraa vastaan fillarilla rällää helposti mille tahansa rannalle hellettä pitämään. Et takuulla löydä rantatuolirivejä tai tapaa biitsillä häiriköiviä krääsäkauppiaita. Tällä saarella hitaasta elämästä on helppo nauttia. Aika pysähtyy, koska missään ei yksinkertaisesti tapahdu yhtään mitään. Mitä teet? Siellä oli rapu. Löysimme itsemme tuijottelemasta kotiloiden loputtomia päivämarsseja, etsimästä merikilpikonnia sekä leikkimästä rantakoirien ja rapujen kanssa. Emme ole eläissämme löytäneet näin suuria simpukoita. Saaren ehdottomasti parasta ruokaa ovat tuoreet kalat. Me ollaan Havelokin saarella, paikallisella kalatorilla, kalamarkkinoilla. Ja me lähtee vähän kattelemaan noita tuoreita päivän kaloja ja sen jälkeen mennään syömään parhaaseen kalaravintolaan, joka sijaitsee tässä ihan vieressä. Kalastajat saapuvat tänne suoraan mereltä saaliidensa kanssa ja asettelevat kalat houkuttelevasti riveihin. Kauppa käy hämmästyttävän kovaa vauhtia. Täällä on ainakin barracudaa ja red snapperia, white snapperia. Haikaloja, monneja, neulakaloja. Sitten jotain tämmösiä pikkusintejä. Mä en tiedä mitä nää on. Muikkuja. Golden Spoon ravintolan omistaja kutsui meidät keittiöönsä, jossa hän esitteli meille päivän kalasaaliin. Ja pääsimme maistelemaan erilaisia kastikkeita. Yeah. Okei. Okay. Yeah. I could just eat the sauce. No, really, this is so good. Very good.
Is that it? Like lobster, snapper with this sauce? Yeah. Oh, and with rice. Okay. Yeah. Okay. And what was your name again? Mithun Bepari. Okay. Mithun. My name is Thomas. Nice to meet you. Thank you. Bon appetit. Kalat höyrystetään banaanipuun lehdillä ja ne tarjoillaan riisin sekä suussa sulavan kastikkeen kera. Kokonainen kala kustantaa 7 euroa ja 800 gramman lobsterin saa 21 eurolla. Parhaat kalaherkut täältä. Jälkiruokadigestiivejä kaupitellaan aivan naapurikojussa. Beettel-lehden sisälle sujautetaan purutupakkaa, omenaa, anista, sokerihippuja ja kymmeniä muita kummallisia mausteita. Lehtikäärylle pistetään poskeen ja sitä mutustellaan syljeskellen vartin verran, kunnes kaikki maku on kadonnut. Halvimmillaan Havelokilla yöpyy 5 eurolla, mutta joulun kunniaksi urautimme saaren toiseen päähän kokemaan pientä luksuslomailua. Tänään tosiaan joulukuun 25. päivä, eli me vietetään täällä joulua seuraavat 4 päivää. Otetaan sille. Otetaan sille. Vielä toiset. Tää usein vielä. Aamulla meitä vastaan löntystelee elämämme ikimuistoisin jouluyllätys. Kato! Norsu! Tämä 70-vuotias norsuvanhus on aikoinaan toiminut turistinorsuna matkailijoiden sukellusreissuilla, mutta nykyään se nauttii eläkepäivistään ekoresortilla. Elefantti. Me nähtiin elefantti täällä. Se joi tos noin ja pärskytti vettä. Ihan se, tosi hyvä. Tää on joku näitten lemmikkielefantti. Se tulee vissiin tänne joka aamu. Ottaa tosta vähän vettä. Se sai banaaneja aamupalaksi. Oi. Oi. Hyvää joulua. Hyvää joulua. Auringonlaskut ovat meille joka iltaista 5. Tuntuu mukavalta istua kylki kyljessä rantahiekalla ja ihailla luonnon omaa valoshouta. Emme olisi uskoneet, että löydämme Intiasta elämämme upeimman paratiisisaaren. Romanttisen piilopaikan, jonne aiomme ehdottomasti palata takaisin. Taisimme toden teolla rakastua Intiaan.